Morjesta ja tervetuloa Linnansaaren kansallispuistoon ja ihan tänne itse Linnansaareen. Nyt ollaan melontavaelluksella liikenteessä ja nyt on itse asiassa jo toinen päivä, ensimmäisen yön seuraava aamu. Ja materiaalia ei ekalta päivältä oo, koska GoPro sössi ja korruptoi meidän tiedostot, niin nyt aloitetaan tää video vähän tällään puolivälistä. Mut vielä olisi pari päivää jäljellä, niin ei haittaa mitään. Oltiin yötä tässä Sammakkoniemen. Tää on vähän tämmönen leirintäalue tyyppinen paikka. Tässä oli yöllä, tää oli ihan täynnä telttoja. Ja tuossa on sitten tommonen huvivenen laituri. Tähän pääsee myös kanooteilla, kajakeilla. Tuolta Oravista lähettiin. Tähän tuli semmosen tunnin tossa eilen, kun oli tosi tyyntä, niin ei ollut mitään ongelmaa meloa tänne. En ole tosiaan mikään kauhean melontahirmu, niin eilen vähän jännitti, että ensinnäkin mitä kaikkea mahtuu tonne tommosen retkikajakin säiliöihin ja miten homma toimii. Mutta eilen oli semmonen keli tosiaan, että pystyi hyvin tossa treenailemaan ja oli matala kynnys aloittaa tää reissu, niin nyt on kyllä ihan hyvä fiilis lähteä, vaikka onkin vähän enemmän tuulta, niin lähtee sitten kierteleen tonne, kattelee muitakin paikkoja. Tää melonan vaikein osuus on saada tää hemmetin aukkopeita paikoin. Sen jälkeen kaikki on ihan dandyä. Let's go. Täällä on tämmösiä hienoja kalliorantoja. Päästiin tänne Linnansaaren pohjoispuolelle, mikä tää on. Perpulan luhta. Täytyy katsoa vähän minkälainen tää on leiripaikkana, jos nyt toi tuuli yltyy niin paljon, ettei uskalla lähteä ylittämään noita isompia vesiä. Mutta tossa oli jo jonkin verran tuommoista maininkia, niin niistä selvittiin kyllä ihan kunnia. Kartassa luvattiin, että täällä olisi joku linnavuori, niin mennään kattoo. Tuossa melottiin noin tunti, niin on ihan hyvä vähän jalotella. Ei ole ehkä ihan tottunut siihen kyyhöttävään asentoon, niin alkaa tuntua kropassa. Nyt on tutumpaa vaellusta ja hyttysten lätkimistä. Tämä osa. Kyllä tänne melkein näiden maisemien takia kannatti tulla. Tämä ehkä näkyy, se on ehkä joku noista saarista, mihin me ajateltiin mennä ensi yö. Niin täytyy vähän kartan kanssa tästä zoomailla. Mikä se noista saattaisi olla? Maistetaan sitten. Tuo on erilaista nuudelia kuin yleensä, en tiedä. Tääkin oli jos paisi ilman sitä. No joo. Ehkä ensi kerralla sitten vaan niitä tavallisia. Sitten mennään katsoa, kuinka tuulista tuo tuulisella puolella oikeesti on. Pikkasen ehkä nyt jännittää, mutta niin se menee. On tää kyllä melkoista keikuttamista ollut. Ehkä vähän meidän taidoille turhan kova. Ollaan nyt tämmössä poukamassa tämmösen luodon takana ja tuulelta suojassa. Mutta kyllä tossa
Sen verran kyllä nousee vaahtopäät, että ei välttämättä kyllä tarvitsisi olla kajakilla liikenteessä, mutta mennään nyt kokeilemaan ja varmasti kun mennään, niin kyllä me selvitään. Taidetaan olla voiton puolella. Pahimmat selät ylitetty. Kyllä keikutti muutamaan otteeseen aika paljon. Muutamia sen sijaan aika tiukkoja puuskia tuli tässä. Leiri on pystyssä, eli teltat on harjakorkeudessa, niin perinteitä mukaille. Otetaan harjakaisryyppy. Janne, you do the honors. Joo, no niin. Ei siinä mitään. Avataan tuosta. Meinasin narauttaa, mutta... Se on jo eilen narautettu. Eiliset dokailut meni siinä muistikortin formatoinnissa, niin voidaan tässä ihan rauhassa dokailla tänäänkin. No niin, anna mennä jo suuta kuivaa. Hölkyn kölky. Mm. Hyvä. Cheers. Ai että. No niin. Leirielämä. Tästä alkaa norppalive. Olipa mukava käydä vähän virkistäytymässä. Sitten iski nälkä ja ruvettiin tekemään tässä päivällistä. Mulla on tänään listalla uunifetapastaa ja pistin vielä tonnikalaa sekaan, kun oli niin kauhean nälkä, että tarvi vähän jotain ylimääräistäviä. Jätkät tekee jossain vesihauteessa linssikeitto. Kyllä se sieltä tulee. Tämä oli kyllä aika rankka päivä. Ei tarvinnut yhtään pidemmälle mennä, oli niin tiukka toi leki. Tuntuu kyllä käsissä toi melominen. Tämä on ihan sairaan siisti leiripaikka, tämmönen pieni kiva. Ei nyt mikään luoto, mutta tämmönen pieni saari, missä on toi tulipaikka ja liiteri ja huusi. Aika vähän niin kuin hyviä telttapaikkoja, mutta tosi hienot maisemat tonne selälle päin. Mä ajattelin tulla tänne nyt tähysteleen, kun tuohon tuli semmonen paikallinen perhe. Ne tuli veneellä paistaa lettuja. Kiitos muuten, jos katsotte tätä. Me saatiin viimeiset letut Janne ja Eelin kanssa siitä. Kiitos, oli ehkä parhaat letut ikinä. Niin nämä paikalliset kysyivät, että onko näkynyt norppia. Mä olin sillä, että hahaha. Mutta ne sanoi, että kyllä niitä voi täällä nähdä. Että tänään on ollut aika tuulista, että ei ehkä tuulisella säällä, mutta tyynellä säällä niitä kyllä näkee. Ja, että jos te ette ole nähnyt norppia, niin norpat on nähnyt kyllä teidät. Niin oikein innostuin. Mä tulin tähystä, että ei vitsi, jos näkin saimaan norpan vielä tällä reissulla. Se on kuitenkin sen verran harvinainen elukka, että mä en niin kuin uskaltanut edes ajatella, että sen voisi nähdä täällä, mutta olisihan se nyt hienoa kyllä. Hetken aikaa tässä tähystä nyt ei ole kyllä vielä näkynyt, mutta ehkä hetken päästä. Odotellaan nyt rauhassa. Thank you.
Puukko vähän kylsti. Kauheista. Huomenta vaan. Tässä yöllä sato aika reippaasti. Teltta ihan märkä. Täytyy sitten vähän tässä kuivalla, jos se kuivuisi ennen kuin laittaa sen tonne kajakkiin. Muuten kyllä tuli nukuttu ihan jees. Miten aamulla joku tikka tuli tuohon. Se kävi koputtelemaan kaikkia noita puita, mitä tässä on ympärillä. Ja huusi niin pirusti aina siinä välissä. Mutta semmosia ne on luonnon äänet täällä. Tää varmaan kuuluu tähän melontajuttuun, mutta kauheita varuste päälle päämistä, kun nää pitää aina tyhjentää nämä systeemit tonne teltalle. Ja sitten, jos joku puuttuu, niin sitä saa etsiä niin monen nyssykän sisältä, että ei aina oikein muistakaan, missä ne kamat on. Tää varmaan kuuluu tähän asiaan. Meillä on nyt ollut tässä käytössä pari tämmöstä vähän niinku leveämpää. Mikä tää on? Karoliina 14 Perceptionia. Ja sitten Eli on mennyt tämmöselle. Tää on vähän virtaviivaisempi, pidempi kuikelo. Mutta kuulemma ei oikein pysy sillain niin kuin kurssissa, niin nyt kokeillaan, että Eli ottaa ton mun tämän sinisen ja mä kokeilen sitten tätä valkosta. Katsotaan miten onnistuu. Ihan kiva päästä kokeilemaan vähän erilaistakin kalustoa tässä. Tää keli on tänään aika hyvä, niin me ajateltiin, että mennään käymään tuolla petäikköluodolla, mikä on aika keskellä selkää, niin nyt on sitten tää pisin ylitys. Puolitoista kilsaa, pari kilsaa nyt edessä ja sinne pitäisi mennä. Toivottavasti se on se. Aika vaikeeta tää navigointi tällä niinku vesillä, kun kaikki näyttää aika lailla samalta ja etäisyydet on ihan hämäriä. Ei oo tottunut siihen. Kompassin kanssa ja on mulla sitten puhelimessa toi karttasovellus, niin se on auttanut kyllä paljon. Ei oo vielä norppaa näkynyt, mutta pari saukkoa tuossa. Jes, maissa ollaan. Päästiin perille just ennen kuin alkoi tämmönen vähän navakampi tuuli. Niin voidaan tässä lounasta ja odotella, että keli vähän paranee. Sitten se onkin myötä tuulee takaisinpäin. Ihan hyvä. Hyvin meni, paitsi sitten toi mun kiulu on kyllä ihan vihon viimeinen. Se haluaa aina kääntyä tuulta vasten, jos on vähänkään tuulta. Sitten pitää sillä lailla pikkuhiljaa, niin kuin ei saa vauhtia olla yhtään. Mä luulin, että vauhti auttaa, mutta ei. Ihan semmoista pientä mateluvauhtia. Kertokaa mulle, mitä mä teen väärin. Näyttää kuitenkin ihan merikelpoiselta toi kajakki. Päätettiin lähteä takas kohti sinne Sammakkoniemeen. Tänään varmaan, jos on saunassa tilaa, niin näin illalla saunaa. Täällä sitä nyt taas ollaan Sammakkoniemessä. Vanha tuttu. Ehkä vähän ajoissa, mutta ei tässä oikein ollut enää muita paikkoja. Voi olla, että mä lähden tästä vielä vähän katselemaan noita lähisaaria. Mutta jos laittais vaikka teltan ensin pystyyn. Noin. En mä nyt oikein sitten kerinyt tai jaksanut lähteä sillä kajakilla
mihinkään. Siinä kävi ihan sillä lailla, että nukahdin sen jälkeen, kun oli saatu teltta pystyyn ja kajakit purettua, niin nukahdin siihen melkein puoleksi tunniksi teltan pohjalle. Ja sen jälkeen olikin just sen verran nälkä, että piti ruveta tekemään iltapalaa ja nyt odotella, että pääsis saunaan. Mä ajattelin silti tulla, tässä on joku tämmönen vanha torppa täällä saaressa, niin tulla sitä kattoon, se on kai jonkun sortin nähtävyys tässä, niin ennen saunaan menoo vähän kattelee maisemia ja nähtävyyksiä. Tämmönen tää nyt on sitten. Oho, ovikaan ei ole lukossa, se on vaan tämmösenä lukasena. Mennään nyt tubettajan oikeudella kattoo, mitä se on sisällä. En tiedä, saaks tonne mennä, mutta mennään nyt vilkaseen. Näyttäisi olevan pari tämmöstä huonetta. Kummassakin tommonen hieno uuni. Ja sitten toi niinku tuvan puoli. Siinä on niin pimeetä, että tää kamera ei oikein näe, mutta sinne avarampi tupa täällä. Oli siellä vieraskirja pöydällä, niin ehkä se oli ihan ok käydä katsomassa. Hienon näköinen. Tällainen torppa. Mennään katsoa, mitä muuta täällä tilalla on ollut. Seuraavaksi oli tämmönen tönö tossa. Taitaa olla savusauna. Siihen oikein päättelen. Katsotaan mitä kylttisana. Kyllä nyt taas kaupunkilaispoika oli niin väärässä kuin vaan voi olla ja voi. Se on riihi. Sieltä tulee riihi kuivaa. Eli siis jotain viljan tekemiseen ilmeisesti liittyvää. Jossain täällä pitäisi se saunakin olla. Mennään katsoa sitä. Tää on nyt ilmeisesti se sauna sitten. Vilkastaan sisään. Joo. Tämä se on selvästi. Kyllä. Ehkä pikkasen päässyt ajan kuluessa rapistumaan, kun ei ollut käytöllä, mutta kai se joku löydyt sen. Tänään me nähtiin siellä petäjä luoto vai mikä se oli, whatever, mihin me aloittiin tänään. Siellä oli jonkun telttasauna. Kyllä mä luulen, että toi on parempi kuin se telttasauna kuitenkin. No ikinä ollut kuin oikeassa savusaunassa. Se olisi kyllä hieno joskus mennä. Ja toi ei taida nyt lämmetä tänään, niin mennään tonne leiritäalueen viralliseen saunaan. Alkaa kello olenkin ja sen perä, että vois mennä. Ei muuta kuin let's go! Hyvät löydyt oli. Sit vaan uimaan. Tää on linnun maito. Jep. Huomenta. Ja sinne saunan jälkeen simaat niin nopsaan, että ei jaksanut enää kuvailla. Nyt on tässä vähän tilanne päällä. Mä löydän mun ruokapussia mistä. No niin tossa. Teltan liepeen alla. Hyvä. Mä luulen, että joku eläin on käynyt nussimassa. Täällä on kai jotain mäyriä. Mä oon ajatellut, että tosta se vie silloin, kun mä oon tuolla sisällä. Mulla on se. Mäyrä nussi mun aamupalat. Eikä siinä. On mulla joku nuudelipussi. Jodään sitten nuudeli aamupalat. Perkeleen mäyrä. Ei oo mäyrällekään hyväksi tommoinen. Nyt vähän harmittaa. Joo, kyllä se niin vaan on, että nyt tuli meikäläisen reissuun ensimmäinen eläin vahinko. Aamupalakamat oli kadonnut, mutta onneksi
reissukavereilta löyty vähän ylimääräistä. Saa ihan oikein kahvit ja puurot tähän aamuun, niin pääsee sitten, tai jaksaa sitten melo takas sinne Oraviin ja siitä jatketaan sitten roadtrippailua, mutta tänään olisi vielä mahdollisuus nähdä mystinen lumimies, ei kun siis Saimaan norppa tuossa matkalla. Pidetään silmät auki ja koitetaan bongata se vielä ennen kotiin lähtöä. Tässä oli ollut muillakin vähän mäyrän kohtaamisia. Mäyrä oli mennyt niin kuin kylmälaukkuunkin, avannut vetoketjun ja vienyt sieltä kaikkea tarpeellista, kuten juustopaketin ja lonkerotölki. Sitten siihen kylkeen noin meikäläisen aamupalatarvikkeet, niin mäyrällä on ihan hyvät oltava. Mä löysin vähän niitä mun muovipusseja tuolta polun varresta, niin sain vähän siivottua. Mutta ihan kaikkia ei harmittaa jättää niitä tänne. En kyllä lähde mistään mäyrän pesästä niitä etsiä. Mutta joo, niin me lyödään tästä benhot vesille ja lähdetään kohti Oravia. Nyt sitten kaikki peukut pystyy ja sormet ristiin, että nähtäisi Saimaan norppa vielä tässä matkalla. Alright, Oravi siellä jo siintääkin. Ei nähty Saimaan norppaa enää tässä paluumatkalla, vaikka yhden kiven mä olin ihan varma, että se on Saimaan norppa, mutta ei ollut kuitenkaan. Reissu kuitenkin alkaa olemaan ihan näillä näppäimillä lopussa. Vielä pitää kuitenkin päästä tonne kanavaan kaatumatta. Ihan hauska oli melontahomma, mutta kyllä tää on vähän välineistä kiittää. Valkoinen kiulu on ihan hirveä. En voi suositella tätä pahimmalle vihamiehellenikään, mutta sitten taas kun oli toi vakaampi meniä, niin sillä oli taas kivempi mennä. En ole ihan vakuuttunut tästä melontajutun hauskuudesta, mutta lupaan kyllä yrittää uudestaan. Tällä reissullahan me ei nyt kauheasti koluttu esimerkiksi mitään niinku tommosia paikkoja, mihin ei pääsisi muuten tai ei olisi muita ihmisiä, että sehän tässä on se hienous varmaan, että pääsee kokeen semmosia niinku koskemattomampia paikkoja. Kuivana kuitenkin pysyttiin, ei satanut. Oli ihan hyvät kelit sillä ja pikkasen haastetta, mutta sillä opittiin ehkä vähän paremmin melomaan, kun oli kovempaa keliä. Ja oli mukavat reissukaverit, hienot paikat. Saimaa yllätti kyllä, tai ei yllättänyt, vaan vakuutti hienoudellaan. Ja täällä Oravissa nämä palvelut on kyllä hyvät, että saa vuokrakanoottia ja muuta, eikä ole edes maksettu mainos. Ihan omalla rahalla ollaan nämä hommattu. Mutta täältä tosiaan pääsee tuohon Linnansaareen kuljetuksellakin, jos haluaa käydä muuten vaan katselemassa. Mutta joo, laita peukkua, jos tykkäsit melontaseikkailusta tai melontaräpellyksestä. Ja jätä kommenttia omista melontaseikkailuista ja vinkkejä, mihin kannattaisi mennä sitten ehkä toiselle kerralle. Ja jos et vielä seuraa kanavaa, niin pistä kanava alta tilaukseen. Ja jos et seuraa kanavaa Instassa, niin pistä Instassa tilaukseen. Sinne tulee vähän ehkä nopeammalla aikataululla kuin tänne YouTubeen. Ja ei mulla oikeastaan muuta. Kiitos, että katsoit videon tänne asti. Ja GoProlle terveisiä. Korjatkaa bugit, niin me saadaan kaikki päivät videolle jatkossakin. Jes, ei muuta kuin morjes.